Mitä siitä glitchistä? Onko näin siellä? On, on. No, se on vielä kiitos. Dreamer. Mäkin tulin just itse. Juu. Keittiöstä. Mitä siitä glitchistä, hei? Niin haluatko varmasti tietää? Juu. Sä saat loputtomasti kitinkaan, voi tietää sen. Eli kirjoitat kautta git bedrock. Bedrockin kirjoitat isolla. Se kitti ei tule sulle. Sitten kirjoitat sen oikein, niin sä saat sen kitin. Siinä on se glitchi. Siis... Mitä tossa oli muka? Sä saat niinku loputtomasti kitin kamoja. Elikkä sä sitten pystyt ottaa koko ajan sitä? Niin. Okay.